Iltaa, kuningatar. No iltaa. Mitenkäs sujuu? Hyvin. No ei suju, Miksi ei? koska kuningatar on käyttäytynyt hyvin epäkuningatarmaisesti. Olemalla solidaarinen, Okei. ystävällinen, Okei. muistuttamalla ja jankuttamalla koko ajan asiaa. Mun on pakko olla tämmönen. Koska kuningatarta ei voi itseään rangaista epäkuningatarmaisesta käytöksestä, kuningatar tulee itse rankaisemaan alamaisiaan. Mä en tiedä itkeeks mä vaan nauraks. Ketä alamaisistasi kuhnureista tulet rankaisemaan? Ben oli mulle eilen aika törkeä, kun mä olin häkissä, niin se kävi vähän siinä vieressä mulle vittuilemassa. Et mä sanon Ben.